epäonnistumiset, tappiot, mutta tahto miehessä maksaa. Tämä on Pyöreän pöydän tunari Amerikassa. Me ollaan lähettynyt St. Marystä, tai ollaan vielä tässä. Ajetaan Many Glacierin laaksoja. Mennään katsomaan, saataisko me patikkasää. Saataisko me veneliput, jolla lyhennettäis patikkaa. Tässä on, tai vaellusta. Tässä on nyt hommaa sen suhteen. Katsotaan, miten käy. Sehän näyttää täältä päin ihan hyvältä, kun on ihan pilvetön taivas. Jos on sama laaksossa, niin sitten meilläkin mennään se patikka, mutta jos vaan hyvä saada ne veneliput, niitä vaan tosi rajoitettu määrä saatavilla todennäköisesti enää tässä vaiheessa. 9.05. Me ollaan täällä Many Glacierissa Swift Current järven rannalla ja mentiin just tonne venejonoon ja huonolta näyttää, kaikki lähdöt on nyt aamusta niin buukattu täyteen. Eli ainoastaan jonotuslista on olemassa ja meidän edellä on varmaan 2-30 ihmistä. Mutta siellä pitäisi olla semmosia pelkästään paluu olevia lippuja jonkun verran, ehkä 50 kappaletta. Niin ajateltiin, että Oskari jää sinne jonottamaan ja mä haen nää toiset tampiot, eli Oliveri ja Aleksi, jotka jää autolle odottelemaan, niin jos me otais semmonen, niin se vähän lyhentäisi meidän matkaa, että me voitais kävellä sinne koko matka. Ja mutta sitten paluumatkalla hypätä veneeseen, vaikka sitten saattaakin joutua odottamaan pahimmillaan tunnin siellä. Niin se voi olla kuitenkin ihan asia. Mä oon toisessa korvissa, ei tajunnut. On kuuma. On kuuma. Näitä $1. Mennään tänne, tonne, tänne, tonne, Joo. tonne. Eli tosta ohi sitten pieni vesistön ylitys Lake Josephinin itäpuolelle. Ja sitten jatketaan tästä oikealle, mahdollisimman oikealle. Joo. Joo. No osa niistä geilereistä. Siinä näkyy... Mikä Ruttosen järven nimi nyt oli? Ne oli F-kirjaan jossain kohtaa. Eikö Josefin on sen jälkeen? Joo. Mä sanoin sen jossain vaiheessa aiemmin. Grinnell Glacier polun varrella näkyy. Nuutte, missä ollaan, mitä tapahtuu? En mä tiedä miten kaukana me ollaan. 6 kilometriä pitkälti, tässä on ainakin useampi kilometri tasasta nousua, ylipuolista nousua. 300 metriä on nousua nyt. Reilu 300 metriä nousu. 400-500 metriä on. Kohde lähestyy. Tuolta me tultiin. Se on sitten hipparallaan. Juu. Ja Oliver. Tämä on Pyöreän pöydän tunari Amerikassa. Eikö täällä pitänyt olla kesää? Jaha. Alviin tuli. Alviin ja... Se ei oo Jari Säikkö. Ei. Täällä on aika... Ne ei oo mitkä oravat tai mitkä ne on. Maa-oravat. Maa-oravat.
Joo. Ne ei olekaan säikkäitä. Joo. Ne viki tulla ihmisten vielä. Ei saa ruokkia, mutta varmaan ruokista. Nyt ollaan jäätikön reunalla. Näin on namiskuukkelit. Namiskuukkelit. Tossa oli orava äsken. Selvittiin tänne. Joo. Joo. Mäkin Suomi menossa. Olipahan kyllä nousua. Semmoista aika inhottavaakin tuossa lopussa vielä, kun alkoi voimat olla. Tai sanotaan, että alkoi vähän olla... Kellon mukaan Niin. 559 metriä nousua. Joo. Täältä pitää sitten vielä tulla alas, ainakin suuri osa matkasta, ja sitten periaatteessa saadaan todennäköisesti vene, jos jaksetaan sitä odottaa. Niin osa matkasta sitten takaisin. Joo. Terve Oliver. Moikka Ralla. Ollaan just vähän menossa alas sieltä ylhäältä, johon me mentiin. Sieltä jäätiköltä. Tässä on tämmönen tauko. Hetki. Joku Järvi. Tuolla. Joo. Joku tunti ollaan tultu alas. Kyllä. Joo. On tämä kyllä aikamoinen show. Mutta showpainia mä tässä otan tässä reunalla. Päästiin ainakin sitten tekemään yksi Amerikan arvostetuimmista vaellus- tai patikkareiteistä. Yksi niistä, joita suositellaan vähintään kerran elämässä tehtäväksi, jos Yhdysvalloissa liikkuu. Joo. Kello on 20 yli. No, sanotaan 11:30 ja seuraava vene lähtee 11:04, ei kun 13:45. Joo. Siis mitä se kello on? 11:30. Ei kun 12 vielä. Joo, ei mitään. Eli meillä on vielä puolitoista tuntia siihen, että se alkaa boardaamaan. Joo. Eli Meillä on vielä hyvää matkaa tonne. no ei tosta tuu niin hirveä. Nyt se iso. lähtee. Joo. Tuollahan vois melkein pulahtaa. Ainakin tämä Ja homma tämä jää. on pyörään pöydän tunarit Amerikassa. 3 tuntia ja 53 minuuttia meni. Johon Mukaan sisältyy tauko. Sisältyy noin puolen tunnin tauko. 14 kilometriä ja 460 metriä kävelyä ja nousua yhteensä 603 metriä. Kyllä. Joo, Ja se ja, sama takaisin. ja maasto sellaista kivikkoista soraa Joo. koko matkan Joo. käytännössä. Nyt ollaan tässä odottamassa venettä. Seuraava veneeseen on varmaan, että se alkaa bordaamaan niin tunti. päästä. Mutta tässä on kylmää kivialustaa, jolla voi istua täällä varjossa, niin eiköhän me tässä selvitä hengissä. Joo. Oskari on lähdössä tyhjentämään virtsaputkea. Muun muassa, joo. Mä tuun mukaan. Tehdään se. Napata se. Joo. Trick-hyppy. Kysyin. Cheers. Ei kyllä ole kahden pelokkaita vekottimia. Joo. Niin kyllä läheltä mun jalka. Missä se on? Tästä meni äsken. Nehän nyt niin milloin käy muu. Planted them here a few decades ago before we knew you were not supposed to do that. So you can catch as many as you would like without a permit. You can release as many as you would like. I actually caught my first ever fish here about a month ago. It's a beautiful moment. I caught it here. But yeah, if you guys are looking for something to do while in the park, I highly recommend. Vähän kuoppasta. Ja tämmönen tosi kiva tie tässä Mini-Glacieriin menee soratiin. Joo, mennään nyt takas leiriltä alueelle. Oikeasti huonoikuntainen tie, mitä mä oon ikinä nähnyt. Päivä on ohi.
3 päivää, 3 riitaa. Me käytiin tosiaan siellä, eipä se on pakko sanoa siitä kohteesta kyllä, että se on varmaan hienoin paikka, missä mä oon koskaan elämässäni käynyt. Se oli ihan ok mäkin. Ja ihan hieno kokemus. Vähän tuntuu, että on jotain tänään tehnyt, mutta eipä ole kyllä mitenkään semmoinen tappo-olo ollut. Että aikaisemmin kyllä se siinä meni ihan Kyllä meni ihan hienosti. Joo, ikään kuin päivän jätteenä. omalla painolla. Sen jälkeen tapahtui vielä semmoinen episodi tossa, että meidän auto ei käynnistynyt, koska auton akku oli mennyt nollaan. Ei ihan nollaan, melkein nollaan. Melkein nollaan. Se laittoi virrat päälle ja sitten kun käynnisti, niin se jaksoi kierrättää moottoria kerran ja sitten se... Koska täällä oli jäänyt, no ensinnäkin kommunikaatio-ongelmista johtuen, kun minä ja Oskari lähdettiin aamulla sinne rantaan siihen venejutulle ja sanottiin, että laittakaa auton Tuossa valot pois. typerässä vehkeessä pitää laittaa valot erikseen tommosesta nupista, joka on tuolla jossakin ratin alla, niin mä en ole kertaakaan muistanut laittaa niitä pois. Kun ne auton valot pois, niin nämä ei tajunnut sitä. Nämä ei tajunnut sitä, ja sitten ne oli jättänyt, nämä ihmiset, kun ne oli käynyt vessassa, niin kun lähetään niin tuon vesipumpun päälle, niin se oli sitten hyrrännyt täällä joku 7 tuntia. Ja se oli pistänyt koko auton akun, joka latautuu aina kun auto ajaa, niin melkeinpä nollille, niin Oskari joutui semmosella, Se oli joku tommonen virtapankki, jossa oli niinku hyppykaapelit, en ole ikinä nähnyt semmoista. Niin sellaisilla sitten avustetusti käynnistämään tämän auton, ja sitten päästiin eteenpäin. Ja silleen, nyt ei loppupäivänä oikeastaan hirveästi tehty mitään muuta kuin tässä hilluttu autossa ja silleen. Pakattu matkatavarat. Joo. Että... Joo, mäkään en oo tehnyt mitään. Ei, Aleksi ei tehnyt yhtään mitään. Mutta huomenna olisi sitten edessä muutaman tunnin ajo tonne Belgradeen takaisin palauttamaan matkailuauto. Toivon mukaan ehjänä. Tähän mennessä suht ehjänä. Ja joo. Hirveämmin tappioita ei ole koettu muuta kuin, että mikro on lakannut toimimasta, mutta ilmeisesti sekään ei ole meidän syytä. Ei välttämättä. Ei. Ja tuo lauta tossa. Ja vaikka olisikin, niin sovitaan, että se ei ole. Tuo lauta tuossa Aleksin selän takana lähti tänään kokonaan irti. Mutta se voi aina hakata takaisin. Niin. Ja sitten tuossa on mysteerisukka lattialla, joka Se on on ollut jonkun koko muun, se ei ainakaan näytä kenenkään meidän sukilta. Niin. Se oli joku lauta, joka on irronnut jostain TV-alta. Joo, niin ja se pitää Tää olla. Tämä on 20 vuotta vanha auto, niin ehkä tästä tämmöisiä kauneusvirheitä tulee, mutta arvioidaan jo aikoina. otetaan vaan matkasta loppukovitit huomenna hotellilta tai jostain lentokentältä tai jostakin, niin ei tarvitse niitä nyt heittää, mutta siis päivä vain ja hetki kerrallaansa, niin hän Hetki sanoo. vain ja päivä päivänä. Niin hän sanoo edistyneempikin saarnamies. Joo. Joo. Ja mikä tämä oli? Se on jo kerran tällä videolla. Tämä on ollut ja on hyvin vahvasti, tai sanotaan jollekin tasolla edelleen pyörään pöydän tunarit Amerikassa.